Rask taistelee tästä voiton. Ramstedt pelaa maalille. Engstrand torjuu kiekon kulmaan. Sitten kova vääntö. Hyvin seisoo tilanteessa Lainio. Ramstedt kiekossa pelaa. Nyt on paikka Miikkalin Teppo ja vielä malttaa. Tomas Saborski 0-2. Blues ei saa kiekkoa omalta alueelta pois. IFK prässää. Ja olihan Miikkali Tepolta sitten vielä sellainen karkkipäivän tipautus jo tähän perjantaihin, vaikka yleensä lauantaina saadaan namia pöytään. Laidasta sisään Saarelainen, Ramstedt pujottelee kiekon Saborski ja Saborski laukoo kiekon verkkoon. IFK kolmas maali tässä toisessa erässä, toinen ylivoimamaali ja vierasjoukkue maalin johtoon. Se on Tomas Saborskille vasta toinen maali tällä kaudella, mutta toki vasta 9. ottelukin. Katselee missä muut ovat, päädyn kautta toiselle puolelle ja Hubacekilta huono ratkaisu ja seuraava mahdollisuus AV:llä. Ramstedt ja Saborski polkee mukaan ja kiekko on maalissa! 2 peräkkäistä, 2-1 alivoimalla samassa. Saborski loukkaa itseään pahoin. Tekee kuitenkin maalin, mutta nyt kyllä on ikävä tämä Saborskin homma. Ajautuuko sitten käsi edellä laitaan? Ramstedt hädissään pitkän aikaa vilkutti, että nyt äkkiä lääkäriä paikalla. Rysty lättyä päätyy. Kaijumaa ilmoittautuu työpisteellä ensimmäisenä, mutta ei saa kiekkoa. Hintz kääntää maalille ja paikalla on Tomas Saborski, joka vääntää siitä Jaromir Jaagermaisen tuuletuksen. Ja pomppukiekon kautta IFK 2 maalin karkumatkalle. Saborski on jälleen tänään vahva Bluesia vastaan. Teot 1+1 tänään kauden avauksessa 1+2. Ja Roope Hintz avaa pistetilinsä uransa ensimmäisessä IFK-ottelussa. Siitä nimittäin tulee 18-vuotiaalle Ilves Kasvatille syöttöpiste. Ramstedt heittää siitä jäähykellokin on Saborski samanaikaisesti kun Blues saa rivinsä täyteen nostaa illan toisen maalin ja homma alkaa olla ratkottu torstai-illassa pääkaupunkiseudun paikallistaistossa kun IFK siirtyy 5-2 johtoon. Tomas Saborski illan toinen ja tänään 2+1. Nyt 6 tehopistettä tällä kaudella Bluesia vastaan. Ja näin se on sitten faktaa, että Teemu Ramstedtin pisteputki jatkuu 5 ottelun mittaiseksi. Hän saa tästä syöttöpisteen Daniel Grilforsin kanssa. Se taitaa syntyä kuitenkin tasaviisikoin. Kiekko kiertyy keskialueen puolelle, Saborski, toisella puolella Liivik, Saborski ja etukulmasta sisään. Näin siinä käy pitkään, Saipa hieroi IFK:n päädyssä, ei saanut kiekkoa sisään, mutta sitten tulee Tomas Saborski, Liivikin syötöstä kauden 6. maali ja IFK johtaa 3-1. Sitten Hintz, nyt on vetopaikka, mutta kiekko hieman karkaa lavasta, Grilfors horjuu ja laittaa loistavan syötön Tomas Saborskille, tyhjä maali edessä ja ei Saborski tästä erehdy. Sieltä Grilfors huojuen tarjoilee syöt. Tämä on IFK:n ensimmäinen tämän kauden ottelu, joka on muuten loppuun myyty. Nyt tulee Tomas Saborski. Saborski kääntää! Kiekko lipuu Antti Lehtosen tunneleista sisään. Alkaako tässä olla perjantai-illassa ratkaisun makua? Näyttää siltä, että Saborski hakee syöttöä luukulle. Siinä on onnea, mutta silloin kun homma kulkee, niin onnikin ansaitaan maalintekijänä Tomas Saborski. Tänään 1+1. IFK johtaa 4-1. Yli 30 tehopisteen kautta Kärpissä putkeen. Nyt tulee paikkaa ja siinä on tontti, kun Nutivaara rystypuolelta leipoo, mutta viimeinen silaus jää puuttumaan. Lehtonen lukee tilanteen. Siitä Leino. Saborski rysää. Tämä homma alkaa olla pässilihaa Helsingissä. Tomas Saborskin illan toinen maali. Ja nyt on tyhjää nuottaa tarjolla. Lehtonen lukee tilanteen, mutta IFK:lla pelaajia vyöryy alueelle ja lopulta Saborski katselee, että jaaha, no ei kai siinä mitään. Tuosta jäljellä, siinä tulee alivoimahyökkäys, Tommi Taimi
Lehino. Nyt alkaa olla sellaista peliä, että alkaa pikkuisen vasemmassa puntissa vipattaa ja siitä tuli Tomas Saborski alivoimalla IFK 2-1 johtoon. On melkoinen vaihe tämä toisen erän jälkimmäinen kymppi. Alivoimalla IFK kestää pitkän tovin kahden miehen alivoimaa. Nyt mennään 5-4 vastaan. Alivoimainen IFK siirtyy johtoon. Heittää Pirnekselle, Pirnes jakaa, hieman pomppii, IFK-puolustus selvittää ja nyt olisi nopean vastaiskun paikka. Teemu Ramstedt. Ramstedt pelaa loistosyötön Saborskille, joka nostaa ylähyllyn puolelle numerot 6-2. Tomas Saborski onnistuu maaliteossa toisessa perättäisessä ottelussa ja nämä ovat totta kai arvokkaita onnistumisia IFK kannalta. Kallio leipoo B-pisteen ympyrässä. Etsii linjaa ja sitten tulee sellainen ratkaisu, että kädet on ollut hieman pidempää siinä pakastimen kyljessä ja tästä tulee lopullinen niitti. Kiekko tyhjään maaliin. Taimi pystyy kiekon alueella vielä hetken pitämään. Luttinen maalin taustalle. Ramstedt nopeasti Saborskille ja siitä 3-0. Näin se IFK:n ylivoima sitten toimii. Tomas Saborski päättää Teemu Ramstedtin syötöstä. Naulaa numerot 3-0 ja nyt alkaa sitten vierasjoukkueen kannalta olla kyllä jo melkoisen vaikeat paikat. Viivassa vastassa ja palauttaa kiekkoa kulmaan. Saborski ei pääse väliin, mutta Ramstedt pääsee sitten Saborskin rystynosto ja peli on 2-1. Tomas Saborski pääsee kävelemään maalin kulmalta ja iskee IFK 2-1 johtoon. Alueellaan ja nyt sitten Saborski lähettää kiekko kohti maalia ja se on tämän ottelun ratkaisu. Tomas Saborski liittää ajassa 56-32 lukemat 5-1. Katsotaan kumman joukkueen tilastot kaunistuvat tuosta. Ramstedt viivasta pelaa toiselle puolelle. Siellä on Puustinen. Puustinen lähtee syöttämään toiselle puolelle. Saborski laukoo tyhjästä maalista noin 1,5 metriä ohi. Sitä ei olla ollut tsekki uskovinaan itsekään. Anteeksi, slovakki. Ramstedt hyvin pelasi kyllä IFK ylivoiman paikan. Sieltä tulee viivasta uusi laukaus ja tästä ei enää Saborski erehdy. Nyt päästiin sen verran lähelle, että tuosta ei enää mies erehtynyt. Viivasta lähti Tommi Taimen laukaus ja sitten Saborski karat sisään. Lukemat 1-0 vierasjoukkue IFK:lle. Paajanen eteenpäin Koivistolle. Koiviston matka tyssää siihen. Juuso Puustiseen, 2-2 vastaan tulee IFK. Puustinen hakee Saborski ja siitä tulee 5-1. Tomas Saborski yllättää Jere Myllyniemen tuossa tilanteessa kyllä housut kintuissa. Tilanne ei näyttänyt mitenkään erikoisen vaaralliselta, kunnes sitten tämä mies painaa ottelun toisen osuman tähän. Nopeasti lähtee IFK vastaiskuun. Raske tulee ja sitten kiekko maalin eteen ja loppujen lopuksi verkkoon. IFK 3-0 johtoon, kun vain muutama 10 sekuntia on kulunut tuon jäähyn umpeutumisesta. Ja Zaborski se taitaa olla, joka kiekon ohjaa sisään ja näin ollen sitten Tomas Zaborskille kauden 18 maali. Ramstedt jatkaa Zaborskille. Zaborski Puustinen 2-2 hyökkäykseen. Zaborski on hukata kiekon jalkoihinsa siellä laidassa. Sitten kiekko maaliin ja siinä yllätetään Juvonen täysin. IFK 4-0 johtoon. Zaborskille jälleen 2 maalin matsi. 2+0 hänen tehonsa HPK:ta vastaan sunnuntaina ja nyt sitten illan toinen. Tomas Zaborskille tänäänkin on noita maalipaikkoja siunaantunut. Nyt on paikka Partasella ja hän lapioi maalin ohi Zaborskin tarjoilusta. Ja kyllä välillä IFK-kannattajat täällä Espoossa huokailevat ja varmasti kotikatsomoissakin, että kuinka monta paikkaa sen yhden maalin tekemiseen tänään oikein tarvitaan. Elkins pistää laidalle, Ovityy ja nyt on Zaborskilla paikka ja siellä on! Nyt Tomas Zaborski onnistuu viimeistelyssä. Vielä näyttää tuomari, että videolta mennään tarkistamaan, mutta
mutta mielestäni maalin kattoon Tomas Zaborski nosti siitä kiekon. Ruotsalaispuolustaja rauhoittelee oman alueen kautta ja IFK lähtee rakentamaan hyökkäystä. Rask tulee hyökkäysalueelle. Siitä kääntö maalin eteen! Ja se pomppii maaliin! Toimita kiekkoa maalille ja niin edespäin ja niin edespäin. Pomppujen kautta IFK 2-1 johtoon. Rask haastaa itselle paikkaa keskellä Juvonen ja Zaborski! Tomas Zaborski ja illan toinen irtokiekosta sisään. 3-1. 7 minuuttia pelattu ottelun toista erää. Rask. IFK ylivoimaa vajaa minuutti jäljellä. Taimi. Levitys. Zaborski pelaa Ramstedtille. Ramstedt. Siitä pelaa Zaborskille ja Zaborski survoo väkisin kiekon siitä vain luukulta maaliin. Se ei ole se maailman kaunein ylivoimamaali, mutta kaikki lasketaan ja Zaborskin maalivire jatkuu. Perjantaina 2 maalia Pelikanssia vastaan ja nyt IFK ylivoimalla 3-0 johtoon ja tämä alkaa olla sinetti tälle kiekkoillalle. Aho tulee alivoimalla, lähtee haastohommiin, mutta ei osta Zaborski tätä. Ja siitä lähtee Slovakki välittömästi vauhtiin, kun tilaa on. Ja Zaborski tuleeko loppuun asti? Kyllä tulee! Kiekko maalinen nostaa maalissa! Kiekko maalissa! IFK pelaa tilanteen loppuun asti. Runnoo väkisin, hakee survimen sieltä ja painaa 2-0 ylivoimalla. 100% ylivoima. Isoin kirjaimin Tuomas tahtomaali. Rauman Lukon riveissä. Ramstedt kääntää. Rask taistelee kiekon. Zaborski veivaa ja veivaa tasoituksen. Tomas Zaborski unohtuu aivan yksin luukulle ja pääsee siitä rauhassa kääntämään. Ja lusikoi itse sitten maaliviivalta 1-1 tasoituksen. Maali numero 25, Tomas Zaborski. Ja toiseen erään lähdetään. Vaasassa Sport Ilves on lukemissa 1-2 ensimmäisen erän jälkeen, eli Ilves johtaa siellä. Ja näin ollen vielä ja sitten käsittämättömästi Tomas Zaborski 4-0. Ja nyt kyllä ässät on sellaisilla kevätunilla, että ei mitään järkeä ole tässä hommassa. Nyt voisi laittaa Mikael Kotkaniemi ässä-pelaajat jo pikkuhiljalleen kävelemään Porin suuntaan. Tässä ei ole mitään järkeä. Toisen erän ensimmäinen vaihto. IFK pyörittää siis 6-5 vastaan, kun siirretty rangaistus on tulossa. Siitä levitys Ramstedtille. Ramstedt maalin eteen ja sitten nostaa jo Tomas Zaborskikin. Nostaa sen ison eläimen selästään. 8 ottelua pudotuspeleissä ilman maaleja. Nyt onnistuu jo Tomas Zaborskikin ja tässä mennään kyllä sitten melkoista hilipatipippaa tällä hetkellä. 7-1. Vale laukaus, Partanen ruoskaisee, kova laukaus, Zaborski ja kiekko maaliin! Liivik, Zaborski ja katsotaan ohjaako Liivik vai onko se Zaborskin maali? 3-0 ja tämä on ylivoima maali. IFK on sarjan 20 ylivoima ja 6 ylivoima maali. Nyt kyllä helisee pahasti Jyväskylän päädyssä. Omityy kääntää siitä. Zaborski pelaa Raskille. Rask kääntää viivaa. Hilfors, nyt on paikkaa ja Zaborski herää! Tomas Zaborski pistää karat sisään ja IFK tasoittaa 1-1 kolmannessa erässä. Ja se vaan aina sattuu.